Sähköauto-uutisista terve. Tänään taas kokoelma kaiken näköistä uutista. Tässä on muun muassa maaliskuun myyntiluvut Euroopasta. Sitten löytyy uutta edullista 7-paikkaista sähköautoa. Sitten on hurjia alennuksia ja korkotarjouksia. Mitähän muuta vielä. Tesla Model 3 Ludicrousin tekniset tiedot tai yksityiskohdat on vuotaneet ja sitten vielä hurja huhu Fiskeristä. Mutta aloitellaan sitten uutiskatsaus näistä maaliskuun myyntiluvuista. Ja niin kuin tuossa otsikossa lukee, niin sähköautoissa kysyntä on edelleen heikkoa ja plugareiden myynti nousi melkein 1% Euroopassa maaliskuussa ja se vei sitten myyntiä eteenpäin. Uusien autojen myynti laski maaliskuussa 2,8% tuossa viime kuussa ja kysyntä oli heikkoa monilla valmistajilla, kuten Volkswagenilla ja Stellantiksella, ja erityisesti se oli heikkoa sähköautoille. Sähköautojen myynti laski viime kuussa 11%, kun kuluttajakysyntä erityisesti Saksassa, Ruotsissa ja yllättäen myös Norjassa on jäähtynyt. Volkkari, Mersu ja Tesla kaikki ovat raportoineet matalampia sähköautomyyntejä ensimmäisen kvartaalin aikana. Mulla ei vielä ole tarkkoja lukuja, Teslakaan esimerkiksi ei ole tätä osavuosikatsausta vielä julkistanut, niin en tiedä ihan tarkalleen mikä se koko Teslan osuus koko ekan kvartaalin ajalta on, mutta tässä on nyt sitten sähköauto myynnit, että Rellu on siellä kuitenkin näyttänyt positiivista ja samoin Mersu. Tässä puhutaan sähköautoista. Tässä puhutaan pelkästään autoista, ei sähköautoista. Eli siellä Rellu ja Mersu on ollut plussalla, mutta kaikki muut valmistajat tuossa top 5 kuitenkin sitten enemmän tai vähemmän miinuksella. Italiassa sähköautojen myynti laski viime kuussa 34%, koska siellä odotellaan nyt tämmöisiä uusia hankintatukia. Saksassa peräti 29%, huolimatta siitä, että monet valmistajat, muun muassa Volkkari, on siellä tarjonnut omia alennuksia, joilla on sitten katettu näitä Saksassa jo poistuneita hankintatukia. Tällainen tilanne tällä hetkellä, että vähän tämmöinen viileämpi kysyntävaihe menossa tällä hetkellä. Mutta tässä saattaa sitten olla yksi tuote, joka tulee boostaamaan sähköautojen myyntiä. Citroen C3 Aircross. Sieltä olisi tulossa nyt 7-paikkaista sähköautoa ja luultavasti edulliseen hintaan. Tämän hinta ei ole vielä julkistettu, mutta toi C3 hatchback, joka julkistettiin tuossa joku aika sitten, niin sen hintahan lähti 23 900 €, että erittäin edullinen auto. Eli voisi olettaa, että tämänkään hinta ei nousisi yli 30, mutta emme voi vielä tietää. Ja tämähän nyt on erittäin pieni auto, kyllä siis 7-paikkaiseksi autoksi, että tämän pituus on toi karvan alle 4,4 metriä. Eli se on kyllä pieni auto, että luultavasti siinä kolmannella rivillä ei kyllä liiemmälti jalkatilaa ole, että en tiedä miten sinne tulee mahtumaan. Intiassa kuulemma tämmöiset erittäin kompaktit 7-paikkaiset autot on suosittuja, mutta eurooppalaiset on ehkä, veikkaisin, keskimäärin vähän isompia kuin keskiverto intialaiset, mutta mielenkiintoinen tuote kuitenkin. Tässä puhutaan nyt tästä C3 versiosta, että sitä myydään jotain kaupunkiversiota jopa alle 20 000 € 200 kilometrin toimintamatkalla. Sen näköinen auto, mutta varmaan hätätilanteessa sinne voisi sitten 7 henkeä pistää, mutta en oikein itse ymmärrä, miten noin lyhyen auto saa 7 paikkaa.
No sitten oli erään katsojan vinkkaama uutinen tämmöisestä kovasta sähköauton hinnan pudotuksesta. Mä en tätä ollut aikaisemmin nostanut, koska ei koske Suomen markkinaa eikä oikeastaan Euroopankaan markkinaa, mutta Lucid Airin hinnasta on tuolla Jenkeissä pudotettu peräti $30,000, että se on varmaan yksi kovimmista sähköautojen alennuksista, mitä ollaan ikinä nähty. Lucidihan on aika monen rahareikä, mutta noi Saudi-Arabian öljyseikit sinne lappaa rahaa, mutta kai nekin haluaa sitten päästä näistä autoista eroon. Että tuo Lucidhan on pärjännyt hyvin noissa toimintamatkatesteissä, että hyvällä toimintamatkalla, mutta toki siitä saa maksaa pitkä hinnan, mutta ei enää läheskään niin pitkää kuin nyt. Sitten tämmöinen mielenkiintoinen juttu on ollut noista Teslan varastoautojen hinnoista puhetta, niin Tesla tarjoaa tällä hetkellä Saksassa 0 korkoa varastoautoille Model Y Long Rangeille ja Perfille, tuolle nelivetoiselle Long Rangeille nimenomaan. Tuskin niitä takavetoisia uusia Long Rangeja vielä varastoautona löytyykään. Eli tämä on nollakorkotarjous voimassa tämän kesäkuun loppuun tai niin kauan kun varasto riittää. Mä kattelin tänään täältä Suomen varastoautojen tilanteen ja siellä ei ainakaan vielä toistaiseksi tämmöisiä nollakorkotarjouksia ole. Ja silloin viimeksi kun mä tein tätä juttua, niin siellä oli jostain kumman syystä varastoautoissa ainoastaan Perfejä, mutta nyt täältä löytyy kyllä sitten takavetoa, nelivetosta long rangea ja näin poispäin, mutta ei ole nollakorkotarjousta, että täältä kun katsoo rahoituksen hintaa, niin todellinen vuosikorko 2,27%, että eihän sekään nyt hirveän paha ole, mutta nolla on paljon parempi. Katsotaan paljon tuosta tulee luoton hinnaksi näillä 4720. Eli jos tämmöinen nollakorkotarjous nyt sitten rantautuu tänne Suomeen, voisin kuvitella, että se tulee, niin siinä olisi sitten heti 4720 alennusta esimerkiksi tälle kyseiselle ajoneuvolle. Ja siitä puheen ollen, korkotarjouksista puheen ollen, niin täällä Suomessa näitä korkotarjouksia nyt on, eli BYD Siiliin saa nyt ainakin Autokeskukselta 0,9% plus kulut korkotarjouksen. Toki näillä kuluilla sitä voidaan sitten nostaa selvästi yli 1% sitä todellista vuosikorkoa, mutta tuossa on esimerkkilaskelma. Tässä nyt on aika karkea tai aika vajavainen laskelma, kun ei näy sitä todellista vuosikorkoa ja käsirahamäärää ja näin poispäin. Ja toinen Volvo EX30 saa myöskin tämmöisen korkotarjouksen 0,99% plus kulut. Käsiraha jopa 0 euroa. Eli kyllä tämmöisiä, vaikka ei suoria hinnanalennuksia, niin nyt Volvossahan ei ole vielä nähty ollenkaan hinnanalennuksia, eikä Suomessa mun mielestä PYDssäkään, mutta kyllä näiden korkotarjouksen myötä niin tämän voisi jo laskea tarjoukseksi, että niin kuin tuosta Teslan laskelmastakin nähtiin, niin helposti se voi olla 5-10 tonnia, mitä se luotto maksaa, niin toki tässä nyt on 0,99%, että ei siitä nyt ihan 5 tonnia lähde pois, mutta muutaman tonnin alennus kuitenkin. Sitten oli ihan mielenkiintoinen täältä. Goldman Sachs on tehnyt arvion Teslan osakkeen arvosta ja he näkevät, että tämä FSD ja robotaksiteknologia on niin arvokas, että he uskoo, että Tesla tulee olemaan yksi autonomisen ajavin sen johtajia ja näin ollen näkevät, että Tesla on arvokas yritys, eli ilmeisestikin pitävät Teslaa hyvänä ostoksena tällä hetkellä. Ja Teslasta puheen ollen Model 3 Performancein Ludicrousin yksityiskohdat tai tekniset tiedot on nyt vuotaneet ja ilmeisesti nyt sitten ihan lähipäivinä olisi julkaisu.
Eli siinä on uusi tämmöinen adaptiivinen jousitusalusta, joka toimii tällä, no tietenkin Teslan itse kehittämällä softalla, joka parantaa sitten hallintaa. Sitten siinä on uusimman sukupolven ajomoodi, joka integroi sitten tämän adaptiivisen jousituksen ja suorituskykyoptimoidun voimalinjan antamaan lisää tämmöistä hallintaa sille kuljettajalle ja hauskuutta. Ja uusi track-moodi V3, joka on kalibroitu sitten tälle mainitulle uudelle voimalinjalle ja adaptiiviselle jousitukselle tai alustalle. Uudet istuimet, eli nyt siinä ei enää ole samat istuimet kuin peruskolmosessa, niin kuin on aikaisemmin ollut noissa perfimalleissa, jotka sitten pitävät kuskin paremmin paikalleen. Jousitus on säädetty antamaan erittäin terävän vasteen. Sitten on takovanteet, jotka on kevyet. Parannettu poljin tuntuma. Täytyy sanoa, että mä tykkäsin kyllä Model 3 poljin tuntumasta erittäin paljon, että jos sitä on entisestään parannettu, niin täytyy kyllä mielenkiintoista päästä sitten koeajamaan tätä. Ja sitten tämmöistä kevyt hiilikuitusisustus siellä, joka on uniikki tälle Model 3 perfille. Tällaiset tiedot. Ja sitten on tehoa yli 500 hevosvoimaa ja kiihdytys, en tiedä missä sekunnissa. Sitten viimeisena Stellantis sen on huhuttu ostavan tämä Fisker, eli mä oonkin uutisoinut siitä, että Fisker on menossa konkurssiin. Nyt yhtäkkiä Fiskerin osake on noussut 325% 5 päivässä, koska on huhuja, että Stellantis kautta Maserati olisi lähtemässä Fiskerin kelkkaan. Hyvin erikoinen huhu mun mielestä. En kyllä ihan purematta sitä nieles, mutta olisi siihen nyt ainakin kannattanut varmaan joku arpalappu sitten laittaa jossain vaiheessa mukaan, kun nousu on noinkin hurjaa. Tällaiset uutiset tänne päivälle. Nähdään jälleen pian. Moikka!